No niin, se olisi Moveks tässä terve. Eli tässä olisi sitten tällainen järkyttävä video, eli mitä minä saan tällaisesta ihanasta pienestä Phoenix-laatikosta, minkä minä satoin kuvaamaan, kun olin tuolla tuolla Flagellaneilla. Eli mä teen siitä jonkun ehkä tämän videon loppuun saatan laittaa, no varmaan laitankin. Niin videoa sitten sieltä laneeltakin jonkin tapaista, että jonkin näköistä, jotain kuvia tai jotain. Ja tässä sitten vähän niin kuin porukalla katsottiin, että mitä sieltä voisi tulla, ja ajateltiin, että sieltä voisi tulla varmaan tuo Famasi. Ja katseltiin vähän, laskeskeltiin ja siinä, ja sitten laitetaan homma rullaan, eli tää on jälkikäteen nauhoitettu. Oli tarkoitus saada tähän kyllä äänikin, niin kuin live-ääni, mutta ei onnistunut, mutta mä yritän nyt esittää niinku live-ääni, että huhhuh, siellä näkyy kaiken näköistä hienoa ja sitten, ei saatana, ei jumalauta, puukko, puukko, ja sitten, oh my god, mitä helvettiä, sitten tällaista, että ei saatana, huiu, ja sitten olin hemmetin täpinössä ja mä huusin siellä laneella niin jumalattomasti, että porukkaa tuli aika paljon ja kiitos sieltä kaikille onnittelijoille ja näin edelleen ja näin edelleen. Ja sellaista. Tuo puukko on arvo jotain 150 tällä hetkellä. Niin tuo kaksoa myynnissä, tuohan on minimaalu jääri. Mä tässä vissiin kai näytänkin sitä. Mä oon vaan niin järkyttyneenä, kun en ole ikään ennen saanut puukkoa ja vielä Star Trekia. Niin kuin näin, että sellaista, että tuossa vähän hieman niin kuin sanotaanko järkyttyi. Että mitäs perkulle, että ei sieltä nyt puukkoa pitänyt tulla etenkään Star Trekia. Mutta on se hyvä. On se hyvä. Tässä mä yritin katsoa se hintaakin, mutta eipä sekään onnistunut ja kaikkea kivaa. Mutta jees. Mutta nyt laitetaan tähän videon loppuun sitten sitä muuta pikku videomateriaalia, mitä sieltä sitten löytyi. Joo, ja tässä sitten taas on vähän videoa sieltä itse lanipaikasta. Harmi vain, kun tää on vähän tumma, koska siellä tosiaan oli pimiä, mutta mä tästä vaan nopeaa vähän vilautan. Siellä oli tosiaan, olikohan nyt 220 paikkaa tai jotakin sellaista ja konepaikkoja ja sellaista. He oli hieno meininki siellä ja jees, eipä mulla oikein muuta. Minä kiitän ja kuitan ja tällainen nopea video tällä viikolla vain syynä, että tosiaan nämä laneilla olla, niin ei oikein ollut aikaa tehdä. Mutta sitten taas ensi viikolla, kun taas tuun lomille, niin enköhän minä taas teen. Mutta minä nyt kiitän ja kuitan ja katsellaan sitten taas joskus. Se olisi moikka, moi, moi moi.